Jaha. Seppo ei. Rikollinen palaa rikospaikalle. No ei kai. Seppo, et viittis nyt. Mitä sä täältä vielä haet? Kaakeleita. Pöksyy. Terve. Mulle tuli yhtäkkiä mieleen, että jos Taneli vaikka olisi paikalla. Mitä sä siitä? Vähän. Mulle tuli tarve puhua jonkun kanssa ja mä ajattelin, että jos... Taneli! Ismo. Mitä? Sun ymmärryskiintiös täällä on täynnä. No ei kai. Onko meinaat? Just niin mä meinaan. Sua ei täällä enää kaivata. No mä ajattelin ripästä oikein kunnolla ja... Sinne meni! Siinä tuli kaikenlaista. Lopulta mulla ei ollut enää 30 euroa. Ja nyt mä oon suoraan sanottuna... Appelsiini! Me voimme antaa ensihätään ruokakuponkeja ja järjestää tilapäisen majoituksen asuntolaan. En ikinä. Mä kyllä haluaisin ihan omaa asun. Tästä varten meidän täytyy ensin kartoittaa kokonaistilannetta. Katsotaan aika sosiaalityöntekijälle ja siitä pelaamisesta pitää myös puhua. En ikinä. Ihan mä kerroin teille kaikki. Se nyt on meidän käytäntömme. Muun muassa väärinkäytösten välttämiseksi. 30 euroa. Meidän täytyy vain tietää faktat. Tähän asunnon menetykseen ei mun kuitenkin tietääkseni. liittyy uhkapeliä. Vihjaat sä jotenkin, että mulla on joku riippuvuus? Eikö tällä rehellinen veronmaksaja saa apua sen kerran, kun tarvitsee? Jos rauhoitutaan nyt kuitenkin. Tyttö, nyt hiljaa. Terve.